Onko siellä jo aloiteltu viherkasvien muutien vaihtelut ja kotoa saattaisi löytyä tämmöinen 10 litran säkki. Tässä omien projektien yhteydessä tuli mieleen, että tuo säkki voisi olla aika hyvä lisävastus muutamissa lihaskuntoliikkeissä. Samalla tuli myös mieleen se, että kesään on 2-3 kuukautta. Miten ne puutarhahommat viime vuonna suju? Tuntuko, että selkä kipeytyi tai väsy herkästi? Ei päässyt ihan niin herkästi tällaisiin asentoihin. No ehkä tämmöiseen asentoon ei tarvikaan päästä. Mutta miten ne puutarhahommat siellä suju? Voisiko olla semmoinen tilanne, että olisi hyödyllistä vahvistaa vähän niitä selän, keskivartalon kuin myös jalkojen lihaksia semmoisella ajatuksella, että ne puutarhahommat tulevana kesänä sujuisi yhtä hyvin kuin viime vuonna tai vaikka ehkä jopa vähän paremmin. Ei niitä jokaista rikkaruohoa välttämättä tarvitse kitkeä, mutta olisi se ihan kiva, jos sen pihan saisi pysymään sillä tavalla kohtalaisessa kunnossa. Ja jos se puutarhan hoito on sinulle se mieluisa harrastus, mitä haluat vielä jatkaa siinä pidemmänkin aikaa, niin on se lihaskunnosta ja liikkuvuudesta huolehtiminen tärkeää. Nyt meillä on vuorossa puutarhurin lihaskuntojumppa. Siinä me käytetään lisävastuksena tällaista pientä muuta säkkiä. Jos semmoista nyt ei enää kotoa löydy, kun kaikki kukkamullat on jo vaihdettu, niin voit ottaa mukaan myös vaikka repun, mihin lisäät tietosanakirjoja tai nilkkapainot. Sillä tavalla voit myös vähän sitä vastuksen määrää keventää, jos tuntuu, että vaikka tuo 10 kilon painoinen multasäkki on liian raskas sinulle. Näissä liikkeissä on ajatuksena se, että meillä olisi vastuksena tuommoinen vähän eri muotoinen, erilainen vastus kuin ne käsipainot tai kahvakuula. Silloin me harjoitellaan hieman enemmän myös noita erilaisia otteita, miten me saadaan otettua siitä painosta kiinni. Tervetuloa mukaan! Aloitetaan sitten puutarhurin lihaskuntojumppaa. Tätä varten tarvitset mukaan sen lisävastuksen, eli sen multasäkin tai täytetyn repun. Lisäksi tarvitset 2 tuolia. Toinen niistä voi olla tavallinen tuoli, toinen voi olla vaikka jakkara tai rahi. Sitten lisäksi myös voit ottaa tyynyn mukaan. Minulla on täällä mukana myös sitten toimistokoira Rokka, joka saattaa vähän tällä kertaa esiintyä videolla. Aloitetaan sitten alkuverryttelyn kanssa tästä näin. Voit lähteä siinä marssimaan paikallaan. Puutarhahommathan pitää sisällään, siellä tulee nostelua, kantelua, kyykistymisiä, kurotteluja sinne ala-asentoon ja sitten myös saattaa tulla hieman enemmän semmoista matalalla olemista, kyykyssä olemista. Vaihda sitten liikettä sivuaskeliin, askel sivulle ja viereen. Ota kädet mukaan ja nostat sieltä ylöspäin. Sitten saattaa olla siellä niitä kottikärryn kuljettamisia tai muita nosteluja. Ja ne tavarat saattaa olla usein sitten, mitä me siirrellään ja nostellaan, niin on vähän semmoisia epämääräisen muotoisia myös. Hyvä, pysäytä taas liike paikalleen. Seuraavaksi voit ottaa tukea, jos tarvitsee. Koukistetaan ja ojennetaan polvia. Lämmitellään sieltä vähän reidenlihaksia. Varsinkin siinä kevään puolella, kun sitten kanssa alkukesästä saattaa siellä paikat vähän kipeytyä. Selkä on usein semmoinen, mitä kuulee, että alaselkä, ristiselkä alkaa väsymään ja kipeytymään. Hyvä, vaihda toinen jalka tekemään töitä. Useinhan näiden takana saattaa olla justiinsa se, että tehdään niitä liikkeitä, mitä ei ole talviaikaan niin paljon tehty. Vanhat tutut liikkeet pienen tauon jälkeen siellä sitten sitä kroppaa rasittaa ja kuormittaa eri tavalla. Hyvä. Ja sitten taas pysäytät jalat. Seuraavaksi otetaan vatsalihasten liikettä. Sieltä polven nosto ja kädellä kosketus. Pyri hakemaan pieni jännitys sinne käden ja polven välille. Hidas liike. Hyvä. Kosketus ja takaisin alas. Ja alas. Myös toki se toistojen määrä, vaikka haravointi, niin siinähän tulee vaikka kuinka paljon tehtyä semmoista samanlaista liikettä samasta suunnasta, niin se myös sitten kuormittaa ihan eri tavalla. Ja useinhan saattaa olla, kun niihin hommiin vähän hurahtaa enemmän, niin myös se ylipäätään se, kuinka kauan siellä pihalla tulee vietettyä aikaa, niin siinä saattaa tullakin vähän suurempia liikuntasuorituksia, mihin se keho on tottunut sitten sen pitkän talven jäljiltä. Hyvä, pysäytä sitten liike. Tehdään vielä vähän kyykistystä ja varpaille nousua. Voit ottaa tukea, jos tarvitsee.
Sieltä pieni kyykistys alas ja varpaille nousu. Lämmitellään vielä reidelihaksia ja sitten myös sieltä nilkkoja. Tämän jumpan tavoitteena on sitten vähän valmistella sitä kroppaa sinne tulevaa kesää varten, kasvattaa sitä lihasvoimaa ja sieltä sitten helpottaa niitä puutarhatöitä kesän aikana. Hyvä. Vielä kerran pieni kyykistys ja varpaille nousu. Siitä tuli meidän lyhyt alkuverryttely tehtyä ja seuraavaksi me siirrytään meidän lihaskuntoliikkeiden pariin. Tänään tehdään niin, että näytän ensin sinulle sen liikkeen, seuraat, katsot miten se tehdään, kokeilet miltä se tuntuu ja sitten me tehdään liikettä 45 sekunnin ajan. Meillä on ohjelmassa 5 erilaista liikettä. Tällä videolla käyn liikkeet läpi kertaalleen, eli tehdään 1 kierros, mutta sitten voit itse sen oman kunnon ja tuntemuksien mukaan halutessasi kelata videon takaisin alkuun päin ja tehdä sitten toisen ja vaikka 3. kierroksen. Eli näistä liikkeistä muodostuu sitten vähän semmoinen oma puutarhurin kuntopiiri tavallaan. Mutta hyvin riittää myös se 1 kierros. Ja taas huomioit liikkeitä tehdessä se oman kunnon. Jos siellä selässä on vaivoja tai muuten tasapainon puolesta haasteita, niin välttämättä nämä kaikki liikkeet ei sovi sinulle, niin kuulostelet sitten vähän, että miten ne liikkeet tuntuu siellä kehossa. Tänään todellakin tehdään siinä se 45 sekuntia aina kyseistä liikettä, niin ajatuksena on se, että voit rauhallisessa tahdissa tehdä niitä keskittyen siihen tekemiseen ja tekniikkaan. Ei ole mitään tiettyä toistomäärää, mikä sinun pitäisi suorittaa siinä ajassa, vaan vain se 45 sekuntia. Mutta sitten me aloitetaan ensimmäisestä liikkeestä. Niin kuin tuossa mainitsin, että puutarhahommat saattaa tuoda niitä selkäkipuja, niin ensimmäisessä liikkeessä me lähdetään hakemaan sinne keskivartaloon vatsalihaksiin jännitystä. Kaikissa tämän päivän liikkeissä, ja kun me käytetään muuta säkkiä lisävastuksena, on tärkeää, että hallittet sieltä sitä vatsalihaksia, selkää, keskivartaloa. Eli siellä olisi hyvä olla semmoinen pieni jännitys vatsalihaksissa aina noita liikkeitä tehdessä. Ensimmäisessä liikkeessä me otetaan se säkki sieltä kantoon. Katsot taas ensin liike. Seisot paikallaan ja sieltä vedät napaa kohti selkärankaa. Ajatukset, että saat sinne vatsalihaksia jännitettyä ja myös sieltä ne selälihakset tekee töitä. Me otetaan se säkki tähän vatsan eteen ensin. Voit kokeilla, mikä on semmoinen luontevan tuntunen asento. Ajatus olisi, että se säkki on siinä lähellä kroppaa. Ja sitten siitä me lähdetään vähän kävelään edestakaisin. Tai sitten ihan vaikka vaan marssia siinä paikallaan. Voit kokeilla myös sitä säkin kantamista hieman eri tavalla. Voit kokeilla, että otat sen säkin toiseen käteen ja siinä kohtaa keskityt siihen, että se vatsa pysyy tiukkana. Eli se säkki ei vie meitä sinne alaspäin, vaan se hartialinja, selkä pysyy yhtä lailla suorana silloin, kun se on siellä toisessa kädessä. Tämmöistä liikettä me tehdään, kun me niitä kastelukannuja kannetaan. Joskus se on toisessa kädessä, joskus kummassakin kädessä on se kannettava tavara, esine siellä puutarhassa. Ja silloin on tärkeää, että me jännitetään sieltä vähän kevyesti sitä keskivartaloa, saadaan tukea sinne selälle ja sillä tavalla se kantaminen on helpompaa. Jos teet useamman kierroksen näitä liikkeitä, niin voit sitten tehdä eri kierroksella vähän näitä eri versioita. Siitä tuli valmista ensimmäisestä liikkeestä. Voit laskea sen säkin hetkeksi aikaa sinne sivuun. Seuraavassa lihaskuntoliikkeessä me kuormitetaan sitten vähän niitä käsiä. Eli tehdään säkin nostoja. Näytän taas liikkeen, katso ensin ja sitten tuut mukaan. Eli otetaan nyt tukeva seisoma-asento, päästät polvia hieman koukkuun ja sitten tuot sen säkin siihen eteen. Suosittelen kokeilemaan ensin niin, että otat sieltä säkin pohjasta kiinni tällä tavalla ja sieltä me nostetaan sitä säkkiä ylöspäin. Ylös ja alas. Tämä on liike, pidetään selkä suorana, taas ne vatsalihakset vähän siellä jännittyneinä. Tai sitten voit kokeilla ottaa siitä säkistä tästä päältä kiinni. Tai jos teet vaikka tätä jumppaa kahvakuulan kanssa, niin saat siitä kahvakuulasta otettua sen otteen hyvin. Näin. Ota vaan sitten se paino, kokeile millä tavalla saat siitä hyvin pidettyä kiinni. Ja sitten aloitetaan 45 sekunnin jakso taas. Minä otan tuota vähän sivuista kiinni ensin ja sieltä nostot ylös ja alas.
jos tuntuu, että tässä 45 sekunnin aikana alkaa kädet väsyä, aina voi laskea sen painon hetkeksi aikaa pois, ottaa sen vaikka halaukseen, lepuuttaa sillä tavalla, tai sitten vähän vaihtaa sitä käsien otetta. Tässä kun me vaihdetaan vähän sitä otetta, me saadaan sitä käsien puristusvoimaa myös harjoitettua vähän eri tavalla. Enemmän semmosia, mitä siellä kanssa pihalla tarvitsee, vähän eri kokoisista ja muotoisista asioista me otetaan siellä kiinni. Hyvä. Ja sitten seis. Lasketaan taas se säkki sinne hetkeksi aikaa sivuun. Voit välissä vähän ravisutella sieltä käsiä, sormia laittaa nyrkkiin ja suoraksi vähän palautella edellisen liikkeen jälkeen. Seuraavassa liikkeessä sitten siirrytään jalkojen, reisien, pakaroiden lihaskestävyyden pariin. Eli me tehdään säkin kanssa kyykistyksiä tuolille. Tätä liikettä varten pyysin sinua ottamaan sen tyynyn, helpottamaan liikettä, jos on tarve. Näytän liikkeen tästä ensin. Pidän itse tämän tyynyn täällä vähän mallina. Me otetaan se säkki taas sinne halaukseen lähelle sitä kroppaa. Katsotaan, että tullaan lähelle tuota tuolia. Ja sitten tästä me lähdetään istuutumaan tuoliin. Vatsalihakset on tiukkana, hyvä asento sieltä. Me lähdetään istuutumaan ja siinä kohdassa, kun tunnet pienen hipasun reisien alla siitä tyynystä tai tuolista, niin ponnista tuut sieltä takaisin ylös. Lähdetään tekemään liikettä hitaassa tahdissa, hitaasti alas ja hitaasti ylös. Eli kyykistyminen tuolille. Voit nyt ottaa sen säkin siihen, kokeilla, jos tarvitset sen tyynyn siihen vähän korokkeeksi tai sitten myös sillä ihan tuolin korkeudella tehdä tätä liikettä. Ja sitten taas otetaan se 45 sekunnin jakso. Tuu vaan siitä mukaan, kun oot saanut testattua liikkeen. Minä vielä tarkistelen, että varmasti on tuoli kohdillaan. Sieltä kyykistys alaspäin ja takaisin ylös. Vilkaset vähän sieltä, että polvet menee samassa suunnassa varpaiden kanssa. Tässä on ajatuksena justiinsa se, että meillä siellä reisissä säilyy se jännitys nyt vähän pidemmän aikaa. Siellä pihalla meidän täytyy tehdä paljon kyykistyksiä, kurotuksia sinne alaspäin. Ja niissä on aina parempi se tietysti, että me joustettaisiin sieltä jaloista. Ei vaan taivuteta selkää sinne suoraan alaspäin, vaan haetaan niissä kyykistyksissä ja nostoissa hieman sieltä jaloista sitä voimaa. Niin tällä liikkeellä meillä tulee vähän pidempi kestoinen harjoitus sinne reisille ja pakaroille. Ja sitten seis. Taas pieni tauko. Voit laskea sen säkin taas hetkeksi aikaa sieltä sylistä pois. 3 liikettä jo takana ja 2 liikettä jäljellä. Seuraavassa liikkeessä tulee sitten hieman sinne takareisille, pakaroille kuin myös selän keskivartalon lihaksille harjoitusta. Taas näytän tämän liikkeen. Tässä kohtaa suosittelen tekemään liikkeen hieman seinää vasten, niin saat siitä sitten seinästä vähän sitä tuntopalautetta kyseistä harjoitusta tehdessä. Mä otan tosta tuon säkin mukaan, siirretään vähän sen tuolia sivummalle hetkeksi aikaa. Me tullaan siihen seinän viereen. Minä näytän nyt tästä lipaston vierestä. Tullaan sen verran irti siitä seinästä, että siellä olisi semmoinen suunnilleen jalkaterän verran tilaa siellä kantapäiden ja sen seinän tai minulla tämän lipaston välissä. Siitä päästät hieman polvia koukkuun. Säkki kiinni siellä rinnassa, vatsa tiukkana ja tästä kumarrus eteenpäin. Takapuoli lähtee tänne taaksepäin ja sieltä ylös. Polvet pysyy siellä suht koht samalla paikalla ja sitten noustaan ylös. Rauhallinen liike. Ja tässä on ajatuksena nyt se, että tuo seinä auttaa sinua hahmottamaan liikettä niin, että lähdet viemään sitä takapuolta sinne taaksepäin ja sieltä nousu ylös. Ylösnousuvaihe on tässä liikkeessä se työvaihe. Alaspäin mennessä saattaa siellä takareisissä tuntua se pieni venytyksen tunne. Ja sitten kun me noustaan ylös, takareidet, pakarat tekee töitä. Myös selän ojennus, selkälihakset tekee töitä. Testaa taas liikettä muutaman kerran. Hae semmoinen hyvä etäisyys. Ja taas muistutan, että liike ei ole kyykistysliike. Eli me ei mennä tällä tavalla ylös alas.
näytän sivusta, niin näet, ei tällä tavalla mennä ylös alas, vaan polvet pysyy paikallaan. Sieltä lantiosarana lantio menee taakse ja sieltä nousu ylös. Hyvä. Toivottavasti siitä on se asento hyväksi löytynyt. Tee vaan seinää vasten, minä näytän vähän tässä kohtaa, niin näet liikkeen paremmin. Eli lähdetään taas se 45 sekunnin pätkä tekemään töitä. Sieltä alaspäin ja ylös. Nyt jos tuntuu siltä, että kädet alkaa väsymään, koita ottaa vaan se säkki siinä halaukseen, pidät vatsalihaksia tiukkana, mutta kuitenkin, että saa ne hartiat pidettyä siellä mahdollisimman rentoina. Muista hengitys liikettä tehdessä. Siitä tuli liikkeestä valmista. Lasketaan paino sinne taas hetkeksi aikaa sivulle. Vähän ravisutellaan käsiä, hengittele muutaman kerran syvään sisään ja puhaltelet ulos. Jos se hengitys tuntuu kiihtyvän tässä liikkeitä tehdessä, niin tasoitetaan taas vähän tauon aikana sitä. Sitten siirrytäänkin jo päivän viimeiseen lihaskuntoliikkeeseen. Tässä liikkeessä me tarvitaan ne 2 tuolia ja me tehdään säkin siirtoa tuolilta toiselle. Eli tulee hieman sitä vartalon kiertoliikettä, vatsalihasten täytyy olla jännittyneinä, hieman haetaan jaloista myös sitä liikettä. Liike tapahtuu siis näin. Otetaan säkki sieltä kyytiin, otetaan muutama askel ja lasketaan se toiselle puolelle. Noustaan ylös ja sama juttu takaisinpäin. Hieman me haetaan sieltä polvista sitä koukistusta, pientä selän kumaraa asentoa. Sieltä edes takaisin. Voit siinä kokeilla muutaman kerran, että miltä liike tuntuu, millä tavalla saat siitä säkistä kiinni, miltä se tuntuu tasapainon ja vaikka selän puolesta. Tämän todellakin sanoin, että voi tehdä myös hieman matalemmalta tasolta. Eli jos sinulla on vaikka joku rahi, niin voi tehdä niin, että nostaa rahilta vaikka tuolille sitä säkkiä. Miksei jopa lattialta nosta sitä säkkiä ylös ja sitten toiselle puolelle, mutta se on ehkä vähän haastavampi. Aloitetaan tästä ylemmältä tasolta toiselle. Mutta sitten oot varmaan saanut siinä vähän kokeiltua liikettä, niin pistetään kello pyörimään. Viimeinen 45 sekunnin työvaihe tähän kierrokseen. Sieltä säkki kantoon ja toiselle puolelle lasku. Tässä aina me lasketaan se paino pois käsistä, jotta meille tulee aina sitten se uuden toiston myötä se asento, että me vähän haetaan sitä tasapainoa, me haetaan sitä jännitystä sinne keskivartaloon aina ennen kuin me lähdetään nostamaan sieltä. Täytyy ottaa aina se uusi ote siitä säkistä. Hyvä aina välissä käydä vähän siellä, ojentaa sitä selkää ja sitten taas se uusi toisto lähtee siitä. Hyvä. Vielä mennään kerran toiseen suuntaan ja näin. Siitä tuli valmista sitten näistä lihaskuntoliikkeistä. Nyt sitten voit sen oman kunnon mukaan miettiä, että riittikö tämä tähän jumppakertaan, ihan hyvä niin, tai sitten kelaat videota vähän taaksepäin ja teet toisen ja kolmannen kierroksen. Muuten tässä kohtaa tehdään pieni loppujäähdyttely. Kerron tässä muutaman vinkin sitten myös noihin puutarhahommiin, että millä tavalla niistä sitten selviytyy ehkä sillä tavalla vähän kivuttomammin. Lähde ensin siinä marssimaan, ihan rauhallista marssia. Ensimmäinen vinkki liittyy siihen oikeastaan, mitä me tehtiin yhdessä tämän videon alussa, eli alkuverryttely. Noita pihahommia on hyvä miettiä semmoisena omana liikuntasuorituksena. Ja niinhän se on, että se meidän kroppa tarvii vähän valmistelua kaikkiin erilaisiin liikkeisiin. Vaihda liikettä, astu jalat auki ja yhteen.
Siinä kun me tehdään semmoinen pieni 5 minuutin lämmittely, missä me haetaan sinne reisilihaksille, lantion seudun lihaksille työtä, jännitellään vähän niitä vatsalihaksia, kuin myös sitten niitä olkapäitä unohtamatta, että haetaan sinne sitä liikettä, niin me saadaan valmistettua sitä kroppaa niihin erilaisiin työskentelyasentoihin ja tekemisiin, mitä siellä puutarhassa tulee tehtyä. Hyvä. Seuraavana liikkeenä kosketus eteen ja käsi heilahtaa sieltä sivulta toiselle. Toisena vinkkinä annan sen muistutuksen, että suurin osa niistä liikkeistä, mitä me tehdään, tai niistä töistä, mitä me tehdään siellä puutarhassa, on sellaisia, mihin me tarvitaan sitä koko kroppaa. Eli mikään nosto tai työ ei tapahdu, että se on liike, missä me käytettäisiin pelkästään käsiä. Kaikissa liikkeissä me tarvitaan jalkojen lihaksia, keskivartalon tukea ja sitten niitä käsien lihaksia. Hyvä. Pysäytä jalat paikalleen, pyöritä hartioita taaksepäin. Eli aina siinä tehdessä on hyvä palauttaa mieleen sitä, että on se sitten joku rikkaruohon nappasu sieltä alhaalta, painavemman säkin nosto tai se kottikärryjen työntäminen. Niissä kaikissa liikkeissä on hyvä muistuttaa se, että hyödynnetään jalkojen lihaksia. Aina otetaan sinne keskivartaloon se tuki. Ota sivutaivutuksia muutama. Otetaan sieltä keskivartalosta se tuki ja sitten käytetään niitä käsien lihaksia. Mutta myös sitten siinä hartioiden puolesta muistetaan semmoinen tietty rentous, että ei vedetä niitä hartioita sinne korviin niitä liikkeitä tai töitä tehdessä. Eli käytetään sitä koko kroppaa. Sitten ota askel taakse ja nosta käsiä vähän etukautta ylös. Hyvä. Kolmannessa vinkissä muistutan siitä ergonomiasta. Eli aina kun se on mahdollista, niin huomioi sitä ergonomiaa. Eli vaikka kesäkukat laitetaan siinä puutarhapöydällä, vaihdetaan ne mullat, ei tarvitse tehdä siinä alhaalla. Tai sitten myös se, että siellä voi olla ihan hyvin sellainen jonkinlainen pihajakkara ulkona, mitä hyödyntää sitten silloin, kun täytyy työskennellä pidempiä aikoja siinä alhaalla. Se voi olla jossain tapauksissa vaikka se rikkaruohojen kitkeminenkin saattaa onnistua siinä pienellä matalalla jakkaralla istuutuessa. Hyvä. Pysäytä liike siihen paikalleen. Avaa käsiä auki ja yhteen. Auki ja yhteen. 4. ja viimeinen vinkki minulla on yksinkertainen. Maltti on valttia ja muista rajoittaa sitä vähän tekemistä. Silloin kun sitä tekemistä on paljon ja kun vielä eläkeläisellä aikaa on ehkäpä paljon sitä tehdä, niin siinä saattaa unohtua vähän ja se homma viedä mukanaan sitten aivan liian pitkiksi aikoihin. Hyvä, päästä kädet sinne alas, ravisuttele käsiä. Eli voi olla vaikka ihan yksinkertainen tapa laittaa kännykästä puolen tunnin päähän muistutushälytys soimaan, että nyt on aika lopettaa työt, mennä pitämään vähän taukoa ja sitten jatkaa vähän myöhemmin. Ja ottaa rytmittää sitä työntekoa sinne päivän mittaan eri päiville ja pitää myös sitten siellä niitä vapaapäiviä niistä pihahommista ehkä. Myös voi vähän vaihdella sitä, että niitä raskaampia ja kevyempiä töitä tekee sitten vähän vuorotellen. Eli jos tiedostat, että mitkä juuri sinulle on ne vähän haastavimmat paikat siellä puutarhassa, niin tekee niitä sitten ehkä aamupäivän puolella ja sitten iltapäivän puolella tekee sitten vähän jotain kevyempää, jos on mahdollista. Toivottavasti näillä vinkkeillä pääset sitten tähän puutarhakauteen hyvin käsiksi, kun päästään sinne saakka. Ja nyt voit vaikka tonne kommentteihin kertoa, että mikä sinulla on mahdollisesti se murheenkryyni siellä omassa pihassa, puutarhassa tai niissä töissä. Mikä asento, liike, työ tuntuu vähän tavallista raskaammalta tai ei luonnistu ehkä niin hyvin kuin 10 tai 20 vuotta sitten. Kerro tästä kommenteista, niin ehkä saatan jonkun vinkkivideon tai jumppavideon just siihen ongelmaan liittyen sitten tässä kevään aikana vielä tehdä. Ja muista tykätä videosta, jos se oli sinun mielestä hyödyllinen. Ja kiitos kun katselit videon loppuun saakka. Minä ja Rokka kiitetään. Nähdään seuraavalla kerralla. Moikka! Hyvä poika, hienosti osasit. Noi.